Joo. Otan engineerin DMR sitä. Ei ittävää kyllä heikkoa kyllä. Ei. Ei kettu päästä tähänkin autoon. Ota, mä Mä en ajaa sitä. Mitä mä tein? Nää näytit hyvältä. Sä muuten liisit äsken. Mä otan ton naavalla. Vittu. Joo, mäkin. Sä näet. Ja vaan. No vähän näkyy. Onneksi täällä joku hemli ja heitti saamassa meitä. Lokkeilee pisteitä, lokkeilua, kohterille tää eessä. Painttaa ehkä painttaan sitä, mä en tiedä. Painte. Voinko mä ampua? Okei, mä otan sen käsin loppuun. Okei. Anyway. Seis just painotessa. Tai siis lokkaa. Easy. Helikopteri. Ei kettu sen rupes painottaa sitä. Mä osuin siihen! Mä osuin tällä ketun kakkasenssi. What? Okei. Jes, pääs. Noin, mä oon kummerissa. Ei No vitsi. niin. Onks sulla joku skini? Täh? Onks sulla joku skini? Ei mulla mitään skinejä oo. Okei. Siis mä en näe mitään. Sun pää on niin iso. Mitä vittu? No mun on vähän pakko lähteä törkkäpersinä. Sekä sä oot siis literaalinen tasut. En mä näe mitään! Joo, voi vitsikö peli. No niin, hyvin tehty skinit. Eihän tällä tykillä osu. Vittu, tää on huono. Mikä tässä? Ei tässä saa. Ei, tässä tankertuu. Mene! Peruta vaan, no niin, huhhuh. Kato sieltä, kyllä kaksi lokkeilla. Mitä? Mä tuun yhtään sua vittu. Ihan vittu. Pisteiden kiilto silmissä. Huhhuh. Hyökkääkseen saatana. Ei, ne kuoli. Se on huono. Saa sellaiset lokkaukset siellä. Osuiks mä tän oikeesti? Vittu mä sainko se oikeesti? Oliko se kopteri vai mikä? Lentokone. Mä ammuin sit sen savun läpi. Ei vi. Medikki spawnas mun vierestä yksi pihalla. Joo, mitä?